Tervehdys, tässä Kaasalaisen Harri ja Lankalaisen Lite esittely. Eli Lankalaisen Lite on suunniteltu yhden vatsalinkin vaapuille, missä voi säätää langan pituutta aina sitten 100 milliin asti, vatsalinkin sijaintia portaattomasti ja vatsalinkin syvyyttä. Laitteessa on kolme eri kokoa, 9-14 milliä, että kyllä varmaankin sattuu. Toki jos on tilana, että jostain siltä väliltä pitää saada, niin sekin on mahdollista myös tehdä. Jopa itse täällä on yksi aika pitkä vatsalenkin taivutin, niin viilaamalla ja vähän pyöristää päätä, niin homma onnistuu kyllä niinkin. Mutta taivutellaan tässä langan. Mä taivutan tässä semmoisen langan, joka langan päät menee yhteen, kun moni on niitä kysynyt, että saako vatsalenkin päälle taivutettua etulenki, niin kyllä saa. Ja sehän homma tapahtuu näin, totta kai pitää tänne merkit laittaa tietyn vaapumallin ja ynnä muut huomioon ottaen. Mutta mä tiedän, että se on tuossa reunassa, niin se menee aika hyvin. Ensin vatsalenkki, sitten kun se tulee tähän kohtaan, niin vatsalenkin taivutin otetaan pois ja käännetään tuon päälle se tuon pää ja takalenkki samoin ja se on siinä. Kolme lankaa on tässä, mä yleensä teippaan ne langat, ne on käsitellä, tulee niin sanottu levyyttä on helpompi laittaa tänne koneeseen. Ja vatsalenkki ensin. No. Vatsalenkin sivyllinen säätö. Tässä on yleensä kaksi ruuvia. Mulla ei tässä laitteessa kuin yksi, koska se on tarvitse kahta, se on nopeampi aina yksi ottaa pois. Tuosta sivulle tuon vähän tyrkkää ja saa vaihdettua vaikka seuraavan koon, jos haluaa. Noin. Levy siihen ja ruuvi kiinni. Siinä on nyt semmoista.